Morjesta teille kaikille! Tänään mennään pelaamaan vähän Fortnitea. Tää on tän kanavan eka video. Täällä on joku Zerohour ja mun leveli on noussut 67. En tiedä miksi se on 67, mutta mennään tonne Sandy Cheatsiin. No niin. Tästä tulisi vähän parempi niinku kokonaisuudessa. Tää ei oo nyt rankedi, niin tää on kyllä näyttäis olla vähän hyvin. Mä tiedän miksi tää nyt lagaa yhtäkkiä näin paljon jotenkin. Toi on pakko tappaa toi jätkä. Se on joku huono pelaaja. Tää me tapetaan. Hei jäi. Sori, tää on vähän huonot katteltavaa varmaan nyt. Mä oon nyt aivan jäässä. Mä niinku tuon talvi ulkona kirjaimellisesti ja mulla on kädet aivan jäässä. Vieläkään löydy haulikkoa oikeesti. Miten tässä pelissä ei löydy haulikkoa? Mä legit lopetan Fortnitein kohta. Haha! No niin siitä löytys ottaa. Mistä jätkää on? Joo, mä oon ollut hetken hiljaa, tää on vähän vaikeeta tässä. Tää tulee koko ajan jotain vastaamaan. Tää on vähän ärsyttävää, kun tää on päivän eka peli, niin ei tää oikein lähde yhtään. Tää on joku hyvä pelaa. Mä pistän niinku tämän videon julkaisun jälkeen sen linkin tästä kanavasta. Niin sit sieltä Discordiin mon mistä äsken löytää sitten tänne. Kiva kun löysit tänne kanavalle. Tänne mä vaan postaan jotain Fortnite-videoita tai jotain videoita, teen mitä taas. THT:lla kommenteissa mitä mun pitäis tänne niin pääosin tehdä. Sinä et lähde kuule minnekään.
Siihen jäi. Ja tää yritti varastaa, kuka yrittikin varastaa, niin mun tapokin. Tää on vähän irti täältä. Lazyläpsissä on aina hiili ja mä sitä otan tästä. Toivottavasti vaan sormet ristiin, että tässä ei oo kukaan ottanut. Jes! Siitä niin, nyt hiilit. Seitsemän. Eiku 6 mun lisäksi. Miten mä nyt osuttaa? Tää on irti taas tästä jatkasta. Mä tiedän, että on aika hyvä pala. Se jäi! Jos mä oon siellä edellisen. Niitä tulee aina tarvii. Siihen jäi. Tää näyttää hyvältä matsilta. Tuossa se on. Tää on sama. Ja siitä niin voitto. Let's go. Se oli tämän kanavan eka video. Ja semmonen matsi tuli. Se oli kyllä hyvä matsi. Eikä matsi.